Både Päivi, mun on malli Karin Clemmensen ja mun län Niilo Mahtekaarena ja Luhkalle Mortnissahan eitä. Ja mun ei kun muisteli ofta färana birra med mun kullan i genetnis. Ja tähtä volkalle läht huibaaris reivi. Aintele no että mu ahkuja ajaa hulkkiika Kanadai. Ja tällä hui äärenaamus munja muisteli tämän, kun munin kanssa täivän ei genetsa. Tällä jäämän oloudella kun mun sätten. Mutta mu ahkuja ajaa Niilo Mahte ja birhinga te hulkkiika Kanadai 823. Ja joille käydä mikä hulkkiika orro vihtäjäkin. Ja se vaan mä entä hulkkiika lohkolla oli, että Kanada saada ikkui ainakin padutaluin. Ja tämän tihti kun kyllä ehkä parakunta teitte alkaa olla kiittämään toporta. Ja mutta paljon pohtut. Ja pohtut on fettekin viidjutte Alaskassa. Ja tälläkin kullaan, että tappi norkkaassa alkaa olla mukta. Käy parikin padutaluin. Ja tämä kuulikin veikki ohtaa holmut. Käy sahte ahpahit, teitte alkaa olla mikä toppe inuihtit. Paraka pohtseikuna. Ja tämä holma käy kuulikin ohkaa takalikin aika palkka. Ja takalikin lähki päädös holmut. Tekin aihtelun holmut. Tämä häikäkään lähki luovus holmut. Ja tästä määrä vikka kuulikin tohkoon Kanadai. Ja tämä ehto naisella kun hulkkika. Ja paljon valodjan maana tällä kun hulkkika. Ja tälläkin kuokte välärää päädössä käy hulke. Tämä kallekin maan olot. Ja tämä hokto päädös oli Aslak Tornensis ja tämän äämi Susanna. Ja tämän kutsin neitsmana oli Anne Susanna. Tämä on ollut kuhtajäkin. Ahko ja jauri kuin vihtajäkin. Ja nubbe päädös oli Mikkel Pölkki ja näämit Anna. Ja tämän kutsillekin kolmamaana. Ja tämä Mikkel Pölkki, tästä sajailu vai tohko. Ja suurna maana tällä naihtalan tohko. No kun tämä huulikin läppe. Tämä huulikin Osterbrutsuoti kolmalukin ofta tjauhtsa. Ja tämä huulikin hästä sahtoon alkus kaarasovuni. Ja kiiruni vada. Ja kiirunista manne taakoin Göteborgin. Ja Göteborgs manne fatnaisin. Ja jag fatnaisin Lontoon bakte. Ja vidare sitt Kanada. Ja tänne Winnipeg-kauppikin mana ja fanas. Ja tästä vidare sitten manne taakoin. Tohko Davvi Kanada. Ja toppakälkeen horrutun Davvi Kanadasta Mackenzie River kattis. Ja kyllä täli alle koksmaski ja tämä vissa atsanikal maanuva maski. Ja toppakostka kalkeen oppilaa horrutun eli Mackenzie River, mutta hildakai tjahkibaikki eli hui tuossa viasuin ja topporrumit tästä inuihtat. Ja lagaamus tjahkibaikki eli Aklavik. Toppe tästä orro viasuin ja tästä forman ja kohtjätikin tämän edspäädösin tämä jorjoppi ja eli taaniskallus. Ja tällä kun tästä lohkoollaan, tällä kallikin teotolomat huolikin, viedjystä nääluuttapan Alaskassa. Ja tämä päätseni on ollut lohkotan Mackenzie River kattai. Ja tämä teotolomat tämänne ja tämä oli aina huikuuksi maaski tahkal. Ja tämä maaskista tahkal ajanikki vihtä maanu. Ja tällä eikä tämä reive. Mimusledaa. Mä ette ajalle tjallaan tälle Osterbrutsuoti kolmas. Ja tälle tjallaan teidän tientiamaski varrella kullaa pähti sen reivis kaiselle tjallaan. Mutta reive tälle tjallaan tänne
den oskalbieri. Kili aatsaastakar olmai, mutta hei nami kullahtan reivis. Mun logan den reive. Ja mun tällä lämmäs on vähän vaattis muhtun sai siimidi pohmaita challa, mutta mun on koihmailla nää niin kuoktin chahkan ja mun on challaan tal min challin vuohkajan. Ja en reivis tjoja. Reindeer Station den 18.4.1933. Olu kiihtuu breva outos maitton lech challan tämän kuoktalogat vuostajis kolmalogi kolmas. Tällä ei hauski kullat, että täällä ton äälat ja puohkat. Ja tämän saamman mun muistelan, hui täällä mun lään äälan ja mi puohkat. Mili kiihtuu. Anna kalle lämmässä puhtsi, mutta välkä läfäs tärvässä. Ja täällä millä kolmas lämmässä muun ja Aslak ja Mikkel, tän Alaska äälu jodihämme. Lormen lei min palkkahan vähkin, tän vuorossa olemme Andrew Bär. Musla kontrakta kuhtamaanu. Mi vulkimme november lahpas ja kalkat vuostas juniratsi. Mi adjuht obopuori palkkaa Lormenissa. Mi voimme njälje päänä raittun kolmachoodi enkeles meillä. Tehe patsel njäljeloikin norkkaa meillä. Oudolko kauneimmeta näälu. Teemme joodiimmeta inna ääluin kuoktechoodi enkeles meillä. Mars lahpas mi ollimet dan Mackenzie äänu rätsei. Mutta äsahtan saatan stora äänu johti rasta. Millä kosi logi norkkaa meillä. Nuohti iläht paljon mihkege pohtsa äälaht ja täällä vili hirmuskaras heihtoht äälah pohtsuje. Hirmus tjaaska talkit ja mässä johki päivi porkkaat. Nuohti pohtsoft ferehtiit palakkat. Mun jahkanta tjodja palakka, mun in haipsiikar. Ja kumppe vel aalo hiipaldalit. Kalda läht muhtinat tähäge äänästä hällu länu ahti iläht ämpuko juur häggariahpu. Ja olu lähmä vaipon jodaha ala. Täällä mun län fitnaamen tappe min stationus. Kähtsämme ijan ahka ja neitta. Mus lä tjejamannussas neittas. Ja lä hirmadis turrun tän kaskas kun mullekin äluluhti. Neitta janamma lä piirmaarit. Nada hällu ibada oudol just pahti tjauhtse min rätsei. Ällu lä kokti tuoha paikkiit. Ja tän ällu farus läht kokte Eskimo-familie ja njälje Eskimo-värtni. Ja formanni taha Andrew Bär. No mun in tiedä olu saakoit. Ämpöko kaltaapelle miha tjaaskaasatko käyttökeinus. No lähkolan odjon muus breva manjelko munnen pahtan Kanadai. Mun län okti challan tutni breva. In tiedä lähtskö odjon. No mun in tiedä koas maifas aina lenne. In mun taitte pahti Norgi outoko piilaluotta shaddaa käyttökeinui. Täällä mun lahpahan tanhaave, ollu rahkislas tär vuolikon ennojan ja pirhanna muossai. Ja muu ahkas olu tär vuola tunnuja. Olu kiihtuu fimppanilla sa kuktui tär vuoli houttas ja tälkifas tunnuja tär vuolit. Ja fimppa juhans kuulevilli muus ollu tär vuolat. Farväl tal tanhaave ja Charles fas munje äänteli breva. Muu adress lä Mattis N. Hätta, Aklavik, N. Tuppal VT, Kanada. Ja tiedä ei reive. Ja tällä challan den oskalbieri ja tahko äänu. Ja tästä oskalbiera, tästä oli vuorikin den reive. Ja tästä avisyt klippit. Mä ajattelin, että saadaan den reivimeltä kar avisit.
Ja toppele kovaa mua ahkus ja vikon maanaikon. Ja kovalla kovvi juven te autokolla fulki ruktfas ja aina hähtä se unna maanas keskamis. Ja läde ahku muistelan den ääliima birra loppe vähäs. Toppe siisad mahte henkilöskielä. Tätä kuulehalle vikon inuihtikon lege eskimo kun om haitsaalla henkilöskilli. Ja sitten niissä on ollut mahia teutoa, mutta se on henkilöskielä voi kuulehalle vikon. Ja ahtelekke isseras chaska talvi toppe. Lekke det är nog chaski så att det förtikke kalvo i nu bor så att det så chalmi hoinuit koko ihkalik. Ja den vuost jacke päällä eller vara tällä teutolom lekke manna ja nisnolom kal gejo pedik tappe den illen pierokuudelle. Ja det förtikke nisnolom te gejo pyydit. No ta pyytö tappe jammili hirjausse hit ja pyytö kuulihten Mackenzie Riveris ajanus. Ja peleiden aklavik slirambuuri, mutta hillen päällä lahkaalla aklavik. Ja tässä dödöskive galruhid se pikte sit uppe. Ja ahkulomet muistellaan, että inuit tämä ne kaamikit. Mutta takorrodi kaamikit tänne lääkin, että lekki kuolksikke siskopälli ja olkopäällä. Ne kohti kertaa niistä. No, että lekki huilegga kaamakat. Ja muistelemme, että tästä on ollut uppe, mutta me tästä on ollut fästit ja hinuihtit. Ja että laulo, ja kun laulo, eli kun joikan kullat. Ja tästä anso, ja tästä sukalekki, kun tästä anso, on tällä muistella. Ja ahkoja haatsi kun kolme maana loppe, tämän pottu kun leikkaa loppe. Ja tällä tähtee piirremaade, maittan haamuahan reives. Ja tällä ei niilles, mutta heili juuri kuoktipäivä. Ja tällä ei inkasunna. Ja inkasunna ikinä naisteli mennan tähtee juuri kuotamannas tällä kun vuolikin roktufas maaskostit. Ja tällä ei tietysti maittaa oba kuoks maaski roktut. Samma maaski kolokko. Joo, nyt eli mä mun ei kun muistelin ja saavanteli samaa kultelit.